Aino meikki on aika semmonen kuulas ja raikas ja ei mikään kovin paksu pakkeli, että ehkä ajattelen, jos ite meikkaan versus että Aino meikkaa, niin kyllä mä saatan itse välillä käyttää vähän enemmän meikkiä kuin Aino. Aino meikissä käytetään aika paljon samoja tuotteita, mitä mun omassa meikissä, tai mä oon vähän ehkä silleen täältä saanut inspistä kaikkiin meikkivoiteisiin ja sit mä innostuin jopa käyttää poskipunaa tässä nyt ihan vähän aika sitten. Sen takia, koska Ainolla on, niin mä oon tykästynyt ihan hirveästi siihen. Mä en oo ite niin kauhean meikkihullu, että mä jaksasin kaupoilla pyöriä ja etsiä oikeita tuotteita. Niin sit kun täältä on löytynyt hyviä, niin sit on halunnut täältä ottaa vähän inspistä. Mun mielestä se on yksi ihan ehdottomasti parhaista jutuista, mikä tässä työssä on. Että ei tarvii itse meikata aamulla. Välillä on jo aikaisia aamuja, niin se on paljon kivempaa, että voi vaan heittää verkkarit päälle ja huppari. Ja tukkanutturalle ja menossa sitten täällä laitetaan nätiksi, niin se on mun mielestä se kivaa. Ehkä tärkein juttu on se, että iho pohjustetaan hyvin, eli lähinnä mun kohdalla ehkä, kun mulla on aika hyvä iho, niin se tarkoittaa eniten sitä, että se on tarpeeksi kosteutettu. Sitten tulee meikkivoide, sitten on peitevoidetta, aurinkopuuteria, sitten on poskipunaa, tietysti ihan peruspuuteria myös, ettei naama kiillä. Sitähän lisäillään tuolla sitten kameroiden edessä myös tarpeen mukaan. Sitten luomelle tulee paria eri luomiväriä. Meillä on vähän vaaleampaa, vähän semmoista helmiäistä ja sitten vähän tummempaa tuonne ripsirajaan. Ja sitten ripsiväri tietysti. Ja kulmiin tulee tommonen puuterimainen kulmaväri. Aina on aika paljon jotain semmosia lettejä yleensä tai tukka kiinni tai puoliksi kiinni. Mä itse on ehkä vähän enemmän semmonen, että mulla on vaan tukko auki ja vähän kiharaa. Tai esimerkiksi kiharat on paljon näyttävämmät kuin mitä mun omat kiharat yleensä. Ainolla on ollut noita kaiken näköisiä kampauksia, niin mä oon itekin vähän innostunut niistä. Että on tehnyt jotain kalahuotolettejä ihan vapaa-ajallakin. Se, että kuinka kauan Ainon tukan laittamisessa kestää, riippuu aika paljon siitä, että minkälaisella tukalla Jasmin tulee töihin. Että välillä mulla saattaa olla edellisestä päivästä jäljellä kiharaa, jos on pessyt siinä välissä, niin sitten se on tietysti vähän nopeampi juttu. Ei tarvitse kihartaa ihan vähän lisää. Välillä jos mä tuun silleen tyyliin suoraan suihkusta, ne on tietysti suorat ja sitten siinä kestää vähän kauemmin, että ehkä joku 20 minuuttia silloin. Täällä on mun hahmon kaikki roolivaatteet, elikkä no tässä on melkein kaikki, mitä Ainolla on olemassa tällä hetkellä. Yksi asu on tuolla valmiina huomisiin kuvauksiin ja sitten tietysti yksi asu on mulla tässä päällä jo valmiina. Ja siis Ainon tyyli on ihan täysin erilainen kuin mun oma. Ja ehkä se suurin ero on siinä, että Aino käyttää kaikkia värejä. Kun taas mä ite on sellainen, että mulla on aina mustat housut ja musta paita ja musta takki ja mustat kengät ja musta laukku ja kaikki on vaan mustaa. Mutta toisaalta tästäkin on ehkä saanut vähän sellaista inspistä, että on itse alkanut vähän käyttää myös sit värikkäämpiä vaatteita välillä. Tää on mun mielestä ihan super Aino-tyylinen, siis tää on ihan Aino-värinen. Sitten Aino löytyy ihan tällaista jakkua, mutta siis kuten huomaatte, niin vaaleanpunainen on ehdottomasti Ainon suosikkiväri. Se näkyy myös täällä ihan talvitakissa, tämmöistä marjapuuroa ja neuleissa. Ja sitten on vähän juhlamekkoa, ihan tämmöistä kirkkaan pinkkiä. Täällä. Ja tietysti söpöllä rusettiin yksityiskohdalla, koska se on vaan ihan Ainoa. Sitten tietysti no on olemassa näitä kaiken maailman asiallisia vaatteita ja näitä vaatteita, millä Aino tyyliin lähtee töihin. Ja sitten on erikseen vaikkapa näitä bilevaatteita. Tää on yksi. Vähän napa näkyy ja tää on aika Ainon tyylinen myös, koska Ainolla on vähän kuitenkin silleen kaksi puolta. Et siinä on se kiltityttö ja sitten siinä on se liuttityttö. Ja tää on Ainon luottoiskutoppi. Tää on ollut monessa mahtavassa tilanteessa päällä. Ainolla on vähän erilaisia kenkiä. Ja tavallaan, no nyt mulla on, tai Ainolla on tämmöset ihan lenkkarit jalassa, mutta sitten sillä on myös tällaisia nilkkureita. Ja nämä ehkä eniten kuvastaa Ainon tyyliä. Eli vähän tämmöiset
ensinnäkin vaaleanpunaiset, vähän korkoa ja siis ylipäätään vaan tyyliltään ihan ainut. Ja sitten ainut löytyy tietysti myös mustat, perustyylikkäät nilkkurit. Ainon asusteet, eli löytyy vähän tällaista juhlavampaa kaulakorua. Ja sitten se, mikä mulla on aina, kun mä astun ainoan rooliin, on nämä korvikset. Elikkä siis ihan yksinkertaiset nappikorvakorut. Niin nämä kuuluu lähestulkoon jokaiseen ainoan asuun. Sitten yksi ainoan ihan vakiovaruste on tämä valkoinen kaulahuivi. Ja tosi usein sillä on tämä pikkulaukku, joka on sitten kans värikäs, koska aina nyt ihan hirveästi ei käytä mitään mustaa. Tänne mahtuu perus lompakko ja puhelin ja sitten, jos on vähän enemmän tavaraa mukana, niin sitten ainoalla on tällainen ruskea, vähän pidempi hihnainen käsilokko. Jos mun pitäisi valita mun oma henkilökohtainen suosikki ainoa vaatteista ja sellainen, minkä mä voisin itsekin pukea päälleni, niin se on ehdottomasti tämä. Eli tää on tämmönen musta, vähän niin kuin mekko ehkä. Ja sitten tässä on kiristysnarut, kivat nämä taskut ja vetoketju. Ja tää on ollut ainolla muun muassa vähän aikaa sitten nähdyssä jaksossa, missä ne on Pietarin kanssa baarissa. Se, mikä on tällä hetkellä ehkä eniten ainon päällä, eli Delismo Nessu. Ja tämänhän mä nyt tekin puen sitten päälle, kun mä lähden tonne settiin. I wanna be good. I wanna be good.